nyt mä pääsin tänne Turkuun ja ollaan tän Turun tuomiokirkon vieressä. Eli mun takana on Turun tuomiokirkko. Se on 700 vuotta vanha, mutta valitettavasti se on kiinni 2028 saakka. Mutta halusin kuitenkin näyttää, että tässä mun vieressä on patsas Mikael Agricolasta. Jos ette tienneet, kuka hän on, hän käänsi ensimmäisen raamatun suomen kielelle ja hän on myös isä suomen kirjakielestä. Et hän käänsi ensimmäiset kirjat suomen kielelle ja myös hän kokosi tätä suomen kirjakieltä. Et hän on aika kuuluisa henkilö Suomen historiasta. Hän eli 1500-luvulla. Tässä mun takana on Turun maskotti, jonka nimi on Posankka, koska se on puoliksi possu ja puoliksi ankka. Ja se on tässä Turun ylioppilaskylän edessä. Nyt me vähän kierreltiin tätä ylioppilaskylää, jonka te näette tuolla takana. Ja nytten kävellään tonne keskustaan. Ja joo, siis tultiin tänne, koska mä asuin täällä 3 vuotta, koska mä kävin Turun yliopistoa. Moi! Nyt me käveltiin tuolta ylioppilaskylästä Aurajokea pitkin. Ollaan nyt Aurajoen päällä. Eli talvisin täällä voi joskus kävellä jään päällä, missä mä nyt oon. Tää on yksi jutuista, jota voi tehdä Turussa. Niin kävellään Aurajokea pitkin tonne keskustaan suuntaan. Niin sinne ollaan nyt menossa. Me tultiin syömään jäätelöä, eli jätskiä. Tää on mun lempparipaikka Turussa. Sen nimi on Nuvole. Ja mä valitsin tän tumman suklaan ja hasselpähkinäjäätelön. Ja sitten tässä on minttusuklaa ja vanilja. Nam nam. Syötiin jätskiä tuolla italialaisessa ravintolassa ja mun takana näkyy Turun kauppahalli. Ja ainakin mun mielestä se on Suomen paras kauppahalli. Tuolla mun takana on paljon tommosia pieniä ravintoloita ja kaikki voi itse käydä, ottaa omat ruuat. Ja sitten siellä keskellä on pöytiä, jossa voi yhdessä syödä ja istua yhdessä. Sitten tuolla on pieniä kauppoja, sit mun edessä on myös ruokakauppoja, niin tämmönen paikka tää kauppahalli on.